Testaa itsesi. Oletko jo kielitaitotasolla A1.3? Kuuntele kysymys. Vastaa kysymykseen. Kuvassa näet vastauksen ajan. Videossa on 23 kysymystä. Mikä sinun etunimi on? Mikä sinun sukunimi on? Minkä ikäinen sinä olet? Millainen perhe sinulla on? Oletko naimisissa? Missä sinä asut? Millainen asunto sinulla on? Minkä kokoinen asunto sinulla on? Mitä sinun asunnon lähellä on? Miten sinä menet kouluun tai töihin? Mikä päivä tänään on? Mikä päivä ylihuomenna on? Millainen sää tänään on? Mikä kuukausi ja vuoden aika nyt on? Mikä sinun lempiväri on? Mihin aikaan sinä heräät? Mitä juot aamulla?
Moneltako syöt lounasta? Mihin aikaan sinä menet nukkumaan? Mitä teet viikonloppuna? Mitä teet kesällä lomalla? Mikä sinun ammatti on? Mitä sinä syöt juhlissa? Jos vastasit kaikkiin kysymyksiin, olet varmaan kielitaitotasolla A1.3. Voit harjoitella näitä kysymyksiä ja vastauksia uudestaan.